Nyt. No niin, ensimmäinen ankkureiden harjoitusturnaus on ohi. Se pelattiin 26. ja 7. päivä tammikuuta. Ja tässä olemme ottelun jälkeisessä tunnelmissa sunnuntaina. Jouni Ojalipasti, mitä nyt päällimmäisenä viikonlopusta jäi mieleen Jymyjoessa vastaan lauantaina. Tuli selvä tappio, mutta Kosken korvaa vastaan sitten sunnuntaina, eli tänään, kun tätä haastattelua tehdään, tuli 2-1 voitto Kotarin jälkeen. No joo, lauantaista sen verran ja ylipäätään se viikonlopun niin kuin teemana tai niin kuin tässä, että hävittiin eka peli ja tuli paljon juoksuja, niin se oli onneksi vain niin kuin sellaisia asioita, eli niin kuin henkilökohtaisella tasolla olevia juttuja, että ei jäänyt pallo räpylään, oltiin huolimattomia ja siinä mielessä positiivista, että ne on sellaisia asioita, mille itse pystyy tekemään jotakin, että ei tullut minkäännäköisiä pelivirheitä kuitenkaan pelissä. Eli miinuspuoliset jutut periaatteessa, että huolimattomuus, yritettiin tällekin päivälle sitä parantaa, yritettiin olla valmiina paremmin pelille. Pikkasen paremmin onnistuttiin, mutta ei vieläkään niin kuin tarpeeksi. Toki siellä on kokeiluja ja annetaan vastuuta muillekin, että osalta sekin, että, mutta tämä voitto sitten taas sunnuntaina, niin tämä lämmittää mieltä, että tästä saadaan jotain positiivista joukkoa. Niin, sunnuntaina ankkureiden oletetusta kesän kokoonpanosta puuttui monta miestä, se on oletettu kokoonpano. Nuoret pelaajat mielestäni esiintyivät hyvinkin edukseen ja se tarkoittaa varmaan sitä, että pelipaikassa tulee olemaan kova kilpailu Jouni Ojalipasti. Ollenko oikeassa? No joo, onhan siinä on meillä tietysti olemassa oma sapluuna, mitä me ajatellaan tuohon, niin kun, mutta totta kai siinä on avonaisia asioita, tiettyjä juttuja, mutta hyvin pojat nuoret pelas ja se kuitenkin, että näihin peleihin tavoitteet oli aika maltillisia, eli niin kun noita henkimaailman juttuja vaan, että vähän ilo-osuutta saada siihen peliin ja suoritusvarmuutta, että ei niin kun pelillistää tavoitetta, ei liikaa otettu tähän kuitenkaan. Millä osa-alueella, Jouni, jäi kaikkein eniten parannettavaa näiden ensimmäisten harjoitusotteluiden perusteella vai osaatko sitä ihan heti tässä yksilöidä mitä? No siis kyllähän se kauttaaltansa, tämä kertoo nämä kaksi peliä tasan tarkkaan, että me ollaan menty näitä peliä kohden niin kuin peli edellä hieman enemmän kuin suoritusvarmuutta kautta toistojen kautta niin kuin yhteisissä viikonlopuissa, niin kyllä tämä kertoo sen, että otetaan pikkusen takapakkia ja mennään toistoihin ja tällaisiin yksittäisiin asioihin, että ei enää isoa kokonaisuutta ajatella, vaan lähdetään vähän pienemmin eteen. Koskenkorven pelissä, jonka te voititte, yksi musta vuoro ja siinä vähän merkki sakkaa. Ilmeisesti sielläkin vähän täytyy olla terveyttä. Joo, siis tämähän on tämä merkkiasia aina vaikea tässä, niin kun, että pitää oppia tuntemaan myös ne pelaajat, jotka sitä merkkiä näyttää. Että, mutta ei siinä ole mitään ongelmaa, se nyt kuuluu tähän peliin. Ja, se täytyy sanoa, että ei se e-poikien merkkiä vaikeampi ole silti, niin kun, että kyllä se keskittynyt pelaaja näkee kyllä ihan hyvin asiat. Näitä tulee. Markus Hallasuo, 6 juoksua Kosken korvaa entistä kotiseuraansa vastaan. Ja Martti Viitasalo esiintyy jokerina tyylikkäästi. 3 juoksua ja myös Kotarissa hieno kumura. Ja mitä näistä ajattelet, Jouni? No joo, noi jokerien pelotukset oli ennalta päätetty näin, että niillä ei ollut pelien kesken ei ollut mitään tekemistä. Että se, jos ekasta pelistä kotiutuksesta ei voi oikein edes analysoida, koska se oli niin mitätöntä, että se on turha lähteä sinne. Että se pitää ennemmin vaihtotilanteesta ja muusta pelaamista löytää, mutta totta kai se on ollut jo esimerkiksi päivän selvää, että Viitasalolle me annetaan peliaikaa, koska se on treenissä näyttänyt se lyönti hyvältä. Ja sitten tämän pelin tuo Hallasuon lyöminen, niin se oli siinä mielessä iloista, että se oli sellainen selkeä sapluuna ja niin kuin hyviä osumia ja ajateltuja paikkoja ja kaikki niin kuin onnistui, että siinä sai vähän olla iloinen. Sitten nostaisin esille vielä Elmeri Koivusalmen, kun mies kentälle pääsi, niin hän suorastaan lensi siellä erittäin tyylikästä etenemistä ja syöksymistä pesi.
Kyllä, juuri näin. Että kyllä tuossa on kenkkisiä juttuja, mutta onneksi se on positiivista tietyllä tapaa. Että tota niin, kyllähän me hyödytään paljon, kun Elmeri on tuota niin, kentällä juoksemassa. Että, mutta tuota niin, vielä on pitkä matka Elmerilläkin, että pitää saada vähän toistoja verkkoon enemmän ja sen lyömisen kautta, että sieltä se aukeaa se homma. No miten tästä eteenpäin ihan lyhyesti, Jouni Hoilepisti, pari viikon päästä odottavat SM-hallin pesiksen alkuturnaus pelittiin sitä kaksi ainakin, pelataan täällä yksi Seinäjoen Areena. Joo, siis tota niin, keskellä viikkoa tuossa keskiviikkona reenataan ja sitten tuota niin, me pidetään vapaa ensi viikon loppu, kun tota, tässä on menty aika tiuhaan tahtiin. Ja sitten tuota niin, valmistutaan siihen seuraavan viikon peliin ja sitten siitä jatketaan kuitenkin ihan normaalia reenaamista sitten se viikonloppu ja taas sitä seuraava viikonloppu. Mutta uskoisin näin, että mennään perustekemiseen takaisin. Kiitoksia Jouni Ojalepästä. Kiitos.